kaikista eniten länteen integroitunut Pohjoismaa. Siinä mielessä, että me ollaan EU-täysjäsen, me ollaan eurossa ja me ollaan Natossa ilman minkäännäköisiä rajoitteita. Mutta samalla meillä on Natomaista kolme Pohjoismaata, jotka ovat olleet liittolaissuhteessa alusta saakka vuodesta 1949. Ja silloin mä voisin hyvin kuvitella, että kun me menemme kohti Washingtonia, niin meillä on jo perinteeksi muodostunut yhteiskokous Norjan ja Ruotsin kanssa. Ja siellä varmaan päätetään tietyistä asioista, jotka liittyy yhteiseen linjaan. Ja mehän tiedetään Washingtonista aika paljon jo, mitä siellä tullaan tekemään. Siis nämä on erilaisia kuin EU-huippukokoukset. Eli näissä huippukokouksissa ikään kuin asiat on päätetty etukäteen. Ja silloin puolustus ja pelote on yksi, ja sitten Ukraina on toinen kokonaisuus. Mä oon varma siitä vastaus suoraan kysymykseen, että Ukrainan kohdalla löydämme yhteisen sävelen. Kyse on siitä, millaisia sanoja käytetään Ukrainan NATO-polulla. Ja sitten siinä vaiheessa me hyvin todennäköisesti jo tiedämme sen, kuulummeko Norfolkiin ja tuleeko Suomeen alaesikunta. Ja kuten olen aikaisemmin sanonut, niin me tavoittelemme, että kaikki Pohjoismaat ovat Norfolkissa ja me tavoittelemme maavoimien alaesikuntaa Suomeen.